Huomenta kaikille vain. Lähti hakemaan golfiin vähän osia ja sitä kävi teillä kahvilla ja käyn samalla kaverilla vielä tuossa mutkan, niin sitten pääsee golfia laittaa. Siinä oli aika paljon tekemistä, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa taas lähtee. Siinäpä olisi vähän golfiin osia nyt ja pitää ruveta se helma hitsaa ensinnä tuohon ja saa sinne kaikki värkit kuivaa ja sitten ruveta vaihtaa nuo iskarit ja sitten tuo pääsilinteri tuonne kytkimelle. No niin, ruvetaanpa nostamaan auto ilmahan sitten. No niin, ruvetaanpa ottaa akunkenkä ensimmäisenä irti, niin se kerkiää virrat hävitä kaikista boksista tulla sitten. Meillä tuommoinen rätti tuohon noin, niin ei vahingossakaan hyppää tuo kaapeli tuolla. Ruvetaanpa tekemään nuo helman ruostekorjaukset ensinnä tuohon ja jos tänään keretään aloittaa noita iskarihommia, niin aloitetaan ja sitten huomenna loppuun, mutta katsotaan mitä tänään keretään tekemään. No niin, ruvetaanpa renkaat ottaa irti ja kun saa ihan renkaat irti, niin no sisään lokaaroit joutuu tekemään purkahan pois, että mahtuu tekemään nuo helman päätyt sinne. Joutuu ottaa kokonaan varmaan pois tätä. Jätähän se tuonne vaan. Joo, tämä on tämän näköinen tämä. Tuolla on reikä ja tuolla alla on reikä ja tuossa on ja tuolla ja tuolla takana on sitten vielä lisää. Ja tuolla takana ei ollut niin pahaa sitten. Tämäkin oli vain sillä lailla, että saa katastukset täällä tarvit tekee niin kuin aivan viimeisen päälle. Otetaanpa tämä takapää. Ai! Vähän tarttu tiukkaa. No nykkäästi. Taitko ruveta putsailemaan noita. No niin, jatketaanpa taas tätä hommaa tässä niin. Jaa, voisin tuon kaasupullonkin aukasta, niin se voisi vähän pallaa paremmin. Puretaanpa näihin muutama reikä, niin sajaa hitsattua. Tuu hyvin passaa. Ai jaa. Mikä tätä nyt vaivaa? Hän tuli näin. Ei voi olla näin vaikea. Yhtäkään vasaraa esti ottisi. Jospa se sinne rupee aseettua. Olisiko tätä rupeeksi? Mä vihaan tätä tänään hitsauskonetta. No niin, nyt olisi niin helma hitsattu. Ei olisi enää kuin tämä tallin siivous. Että sitten huomenna iskarit ja tuo kytkimen pääsylinterin vaihto, niin jospa siihen sitten saataisiin leima. Tavarat oikeille paikoille, niin mukavampi jatkaa sitten taas seuraavan kerran.
Nämä leimahommat on aina vähän hitaahia. Yleensäkin nuo roostehommat on vähän. Ei tosiaan nyt paljon ollut loppuviimeitä. Kyllä siinä päivän saa mennä. Jäi tuosta lopulta se viimeinen reikä kuvaamatta, kun rupes loppuu akuut näistä mun kameroista. Nämä on oikeasti aika mielenkiintoisia aina nämä hitsaushommat. Ei koskaan tiedä mitä niistä löytyy, kun aloittaa. Niin. Hirviästi on taas kampetta kertynyt tonne. Mukavampi aina siivota kuitenkin heti, kun lopettaa, ettei sitten jätä niitä tympiä aamulla sitten aloittaa taas. Ei kyllä muista taas, että miten päin nämä on täällä ollut. En muista. Hitsauskone vielä nippuun ja sitten lakastuu lattiaan. Joo, tätähän ei tarvinnut mitä helmoja nyt tehdä sillä lailla niin viimeisen päälle, kunhan menee leimasta läpi. Sais tämä talli olla vain vähän suurempi, niin. Mutta kun se on aina sitä rahasta vähän kiinni. Niin, nyt olisi enimmät siivottu. Katsotaanpa vielä nuo paketit, mitä tuohon tuli. Niin. Tämmönen härpäke. Onkohan iskarit tullut oikeat? Äkkiseltähän näyttää. Joo, eiköhän se oo. Saa ruveta huomenna laittelemaan nuo sitten. Joo, ei kai siinä, niin jatketaan huomenna harjoituksia ja eipä siinä mitään. No niin, hyvää iltaa. Rupesin kahtoon tuota katastuslappua, niin se olikin takaiskarit. Ja mulle sanottiin, että etuiskarit. Nuohan on sitten väärät, että joutuu huomenna koittaa, että sattuus olemaan hyllysä taakse tuohon iskarit, niin sais huomenna sen läjään, mutta jos ei, niin sitten se menee tiistaille. Mutta tuo kytkimen pääsylinteri pitäisi olla varmaankin oikea. Tai onkin oikea, varmaankin. Mutta senkin näkee vasta huomenna sitten. Niin. No niin, kävin varausaliikkeessa äsken ja sieltä löytyy onneksi iskarit tuohon taakse, niin saadaan vaihdettua ne tänään, niin ei tarvitse odottaa tiistaihin asti. Eikä siinä rotaa hommiin, niin ruvetaanpa vaihtamaan tuonne iskari tuonne. Olisiko 14? Kokeillaanpa. Ei, on se 15. Vähän kahvia koneeseen. Voiko olla 16? Niin 15 ne listaa, mutta jotta. Ei mikään tämä. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis. Pitääkö me hakea se autosta se 16 hyllys? Tästä koneesta loppu pois. No niin, siellä rupes menee uusi iskari paikalle. Pikkuhiljaa. Menisikö tän? Joo, siellä on iskari paikalla. Noin vai. Otapa tämä tuonne takas. Onko tämä sinne päin? Leppä sinne. Oho. Vielä rengas tälle puolelle. Tästä vielä mitään momenttiin. Niin, laitetaan vielä eturengas paikalleen tuonne. Niin. Toiselle puolelle vielä iskari sitten. Ruvetaan toiselta puolelta sitten. Vaihtaa vielä tuo iskari tuonne. No. No niin, ruvetaanpa laittaa tälläkin puolelle tämä uusi iskari paikalle. No niin, ruvetaanpa purkamaan tältä sisältä tämä
Saihan tuo kytkimen silinteri vaihdettua. On siinä. Näyttää täällä vähän ahaa. Teetänä tätä tulla. Siellähän se on. Voitaanpa laittahan tuo putket tänne tosiaan. Sieltä on lähtenyt se sokka kävellä. Onko? Ei se mene sinne, niin se ei silloin mene. Ei kun se ei sieltä tule sitten enää poiskaan. Ei se tule, niin se ei tule. Mua rupeaa niin ketuttaa tämä homma. Kun se haluaa vastustaa, niin se haluaa sitten varmaan vastustaa s**tana loppuun. En kyllä käsitä. Miksi ei tota sokkaa tonne nyt saa? Eikö onko siellä jo sokka? No ei kai se menee, kun siellä on jo sokka. Hyvä mene. No niin, golfiin pääsylinteri saatu vaihdettua, mutta se ei tullut kuntoon sillä. En tiedä, mikä siellä on vikana. Se käytetään ne laatikon sieltä pois. Mutta katsotaan sitä nyt sitten seuraavassa jaksossa, mikä siinä on sitten se homman nimi, mikä siellä on oikeasti jumissa. En tiedä. Sepä se leviää sittenkin, niin ottaa laatikon pois. Kiitoksia kun katsoit videon. Palataan seuraavassa videossa aiheeseen golfi. Ja puretaan siinä se kytkiin siitä pois, niin katsotaan mitä se on syönyt. Palataan seuraavassa jaksossa.